Sen tähden sanotaan, heräjä sinä, joka nukut ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Minä mietiskelin semmoista, että monesti niin, jos on joku asia tai käsite, niin me ymmärretään sitä, tai meidän ymmärtämistä auttaa se, että me katsotaan sitä vastakohtien kautta, että on lyhyt ja pitkä ja matala ja korkea ja näin poispäin. Ja jos vaikka lapselle niin sanoo, että lapsi kysyy, että mikä on isä tai äiti, niin kylmä, ja laitetaan sitten kylmään astiaan se käsi, niin se ei vielä välttämättä sitten se lamppu syty siitä, että se voi olla kiva leikki tai se on vedestä kysymys tai mistä sitten onkaan. Mutta jos sen sijaan laitamme 2 astiaa, jossa on toisessa lämmintä ja toisessa kylmää, ja ensin laitamme sinne lämpimään veteen, että tämä on nyt sitten lämmintä ja tämä on kylmää, niin silloin se asia monesti, niin se suhteutus niin kuin auttaa siinä. Ja näin ollen, jos meidän teksti on tänään heräämisestä ja unesta nousemisesta, niin jotta näkisimme selvisimme, mitä on herääminen, niin on hyödyllistä pohtia sitä, mitä on nukkuminen ja millainen on tämmöinen nukkuva henkilö. Ai, tulee ihan mukava olo, kun tässä puhutaan tämmöisiä. Nukkuva, hän on ensinnäkin paikallaan. Hän käyttää hyvin vähän fyysistä energiaa. Kehohan on yöllä meillä lepotilassa ja pulssi on alentunut ja hengitys käy hyvin verkalleen ja elintoiminnot on hidastuneet ja jos tämmöistä fyysistä liikettä tapahtuu, niin kyllä kai se on lähinnä sitä asennon muuttamista siinä unen aikana sitten. Nukkuva ihminen on myös mukavuuden haluinen. Nimittäin kaikki me tietää, että jos käsi tai jalka on lipsahtanut sinne peiton laidan yli, niin kyllä se jossain vaiheessa niin automaattisesti se tilanne korjataan ja vedetään se takaisin sinne peiton mukavaan lämpöön. Ja jos sitten tämmöinen, että jos syvästi nukkuva ihminen menee häiritsemään, eli että herää, ja hän on siinä syvässä unessa, niin voi saada vastaansa aika ikävän reaktion. Meistä harva tykkää siitä, että meitä kesken syvän unen tullaan herättämään, ja me halutaan vaipua takaisin siihen mukavaan unen maailmaan ja jatkaa sitä rauhassa. No, nukkuva ihminenhän ei myöskään tiedosta, mitä häntä ympäröivässä maailmassa tapahtuu. Että jos vaikka mä käyn katsomassa illalla meidän lapsia ja pistän huoneeseen valot päälle ja siinä sitten vähän silittelen hiuksia ja ehkä korjaan tyynyä ja jopa ehkä käytän vessassa, niin tämä tapahtuu tiedostamattomasti, edes sitä vessakäyntiä ei aamulla yleensä sitten muista enää lapsi. No, mutta sitten mitenkäs tämä nukkuva kokee tämän tilansa? Melkein voisi sanoa, että päinvastoin. Unen maailma on se nukkuvan todellisuus. Se on totisinta totta. Hän ei yleensä tajua olevansa unessa, vaan luulee itse asiassa ja on vakuuttunut niitä, että hän on täysin valveilla. Olet varmasti joskus herännyt kesken unien sillä lailla, että syystä tai toisesta herännyt siitä unesta ja uni keskeytyy ja näin. Niin muistelepa, ajattelitko sillä lailla, että oliko sinulla tietoisuus, että tämä on vain unta minä sitten aikoinaan tästä herään vai oliko se näin, että sinä yhtäkkiä vaan havahduit ja hyvänä aika se olikin unta, mitä minä näin. Ja näin se on, että se on se unimaailma on se siis se nukkuvan todellisuus. No, nyt on puhuttu nukkuvasta ja pistetään vähän vauhtia masinaa ja siirrytään puhumaan sitten, mikä on nukkuvan vastakohta, eli tämmöinen hereillä valveilla oleva ihminen. Minkälainen on valveilla oleva ihminen? No, jos nukkuva on paikalla, niin kyllä valveilla oleva niin on ennen kaikkea liikkeessä. Hereillä oleva käyttää niin kuin huomattavasti sitä energiaa ja nyt on pulssi ihan erilainen kuin yöllä ja energiatasot on erilaiset. Jos nukkuva ihminen on mukavuuden haluinen, niin ne arjelle realiteetit monesti meille sanelee, että valveilla olevalla ei monesti tämmöiseen ylellisyyteen ole varaa, vaikka tietysti on tärkeää, että ihmisellä on myöskin mukavaa. Valvova ihminen tiedostaa, että mitä häntä ympäröivässä niin kuin maailmassa tapahtuu, ja hän ymmärtää, että tietyt asiat ja velvollisuudet on vain hoidettava, ja näihinhän se meidän monen tarmo suuntautuu. Käydään töissä, ja jotta saadaan rahaa, ja jotta saadaan laskut maksettua, ja jos näin ei tee, niin siinä se elinala voi sanoa, että kaventuu, jos niitä asioita ei hoida. Eli reagoidaan ympäristöön ja pyritään siihen aktiivisesti vaikuttamaan hyvällä tavalla.
No, voi sanoa, että melkoinen ero on nukkuva ja heränneen välillä, uni- ja valvetilan välillä. Mutta mikä on näitä kumpaakin tilaa yhdistävä tekijä? No, kummassakin tilassa tämä samainen henkilö on vakuuttunut olevansa täysin hereillä. Eikö aika kummallista ja jopa järkyttävääkin? Mä otan tähän semmoisen tekstin, joka uskoisin, että tämä ei ole Raamatusta, mutta katsotaan sitten, että onko Jumalan sanalla siihen sitten mitä sanottavana. Nimittäin Antero Moses Laukkanen on suomalainen pastori ja poliitikko, ja hän on ollut kristillisten kansanedustaja niin vuodesta 2015 lähtien. Ja Antero Laukkanen on nyt sitten kristikuntaa tämmöisellä WhatsApp- tai Messenger-viestillä lähestynyt, ja sitä on minullekin varmaan tullut, niin sitä rupesi kilahtelemaan niin 3-4 paikasta. Kuinka moni on muuten törmännyt tähän viestiin? Minä näen nämä kädet täällä salin etuosassa. Ja luetaan se tässä näin, ihan näin saman tien. Huudan nyt niin lujaa kuin jaksan, on aikan Suomen seurakunnan herätä syvästä unesta. Kääntyä Jumalan puoleen ja tehdä parannusta. Olemme etääntyneet seurakuntina Jumalan sanan ohjauksesta ja sopeutuneet tähän aikaan. Olemme maallistuneet, eikä Jumalan poissaolo enää häiritse meitä. On aika polvistua ja rukoilla uudistusta jokaiselle meistä. Sairastuin noin vuosi sitten ALS-sairauteen. Sairauteni ei kuitenkaan ole vakavuudeltaan mitään verrattuna siihen hengelliseen ALS-sairauteen, jota Suomen seurakunta sairastaa. Sen, mitä näen omassa kehossani tapahtuvan, käsien ja jalkojen jatkuvan heikentymisen, kuin hervonneet kädet ja rauenneet polvet, hidastuvan puheen, kyvyttömyyden tarttua ja toimia, sen näen tapahtuvan myös Suomen seurakunnassa. Olemme kadottamassa äänemme ja vaikuttavuutemme. Meistä on tullut pateettinen kuistkaus yhteiskunnan hädän keskellä sen sijaan, että olisimme huutavan ääni pimentyvässä yössä vaaran keskellä. Peli ei ole vielä menetetty, voimme aina uudistua, saada voimamme takaisin, löytää äänemme ja merkityksen. Yhteiskuntamme tarvitsee seurakunnan, joka on kiinnittänyt itsensä Raamatun tunnustukseen ja opetukseen. Silloin olemme vaikuttavia, silloin toimimme niin kuin meidän odotetaan toimivan. Huudan kuin profeetta yössä, kääntykäämme ja tehkäämme parannusta tästä kylmyyden ja penseyden tilasta. Jumala on armollinen, ja jos käännymme hänen puoleensa, hän uudistaa meidät ja parantaa kansakuntamme. Näin sanoo Antero Laukkanen. Hän siis puhuu seurakunnan syvästä unesta, joka on muuttunut sairaudeksi, joka ilmenee halvaantumisena, toimintakyvyn ja äänen menetyksenä. Ja hän kehottaa, kääntykäämme ja tehkäämme parannusta tästä kylmyyden ja penseyden tilasta. Ovatkohan nämä meille vähän liian kovia sanoja? Me olemme kuitenkin Jumalan seurakuntaa ja löytyykö Raamatusta perusteita näin kovalle puheelle? Kun minä tätä mietiskelin, niin mieleeni nousi tämä ilmestyskirjan 2. luku, sen jakeet ja 1-4. Efeson seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoi hän, jolla on 7 tähteä oikeassa kädessään ja joka käyskentelee 7 kultajalkaisen lampun keskellä. Minä tiedän sinun tekosi, vaivannäkösi ja kärsivällisyytesi, ja ettet voi sietää pahoja ihmisiä. Sinä olet koetellut niitä, jotka sanovat itseään apostoleiksi, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä ja paljon olet saanut kärsiä minun nimeni tähden, etkä ole uupunut. Eli tähän asti voi sanoa, että aika kovaa porukkaa. Voisi jopa Södertäljen seurakuntakin samaistua. 50 vuotta on mennyt, monenlaisia aikoja on eletty, ei olla menty kaikkien maailmojen tuulien niin kuin perässä, vaan on pyritty pitämään ja pidetään kiinni Jumalan sanasta ja auktoriteetista. Ja vihataan vääriä oppeja ja valheapostoleita. Mutta sitten tulee seuraavaksi jae 4. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hylännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut, ja nöyrry parannukseen. Tähänkin asti niin jotenkin tässä vielä mieli iloitsi, että näin se on. Aina meillä on parannuksen paikka.
me olemme syntisiä ihmisiä Jumalan kirkkauden edessä. Ja koitetaan päästä lähemmäksi Jeesusta ja sitä ensirakkautta. Mutta sitten tämä loppu niin pilaa kaiken. Ja tee ensimmäisiä tekoja. Ellet minä tulen sinun luoksesi ja työnnän lamppusi pois paikaltaan, ellet tee parannusta. Ja joudun miettimään, että mitä on tämä ensirakkaus ja mitä ovat nämä ensimmäiset teot. Mä tästä ensirakkauksesta niin pienen otan tämmöisen kertomuksen historiasta. Niin olin niin kuin hoitamassa tämmöistä ajoneuvoliikettä ja minulle sitten värväytyi sinne töihin semmoinen Hanna-niminen henkilö. Siellä ei yleensä autoalalla paljon ole naispuolisia ihmisiä myyjänä, ehkä nykyään jo enemmänkin. Ja Hanna vaikutti kuitenkin asiansa osaavalta ja näinhän me lähdettiin sitten yhteistyöhön. Ja minä sitten selitin, että noissa on hintalaput ikkunassa ja näin suurin piirtein sitten sitä kauppaa tehdään. Ja että sitten kun näet asiakkaan pihalla, niin menet ottamaan kontaktia ja siitä sitten asiaa tekemään. Ja Hannahan teki sitten työtä käskettyä ja meillä oli siinä pihassa semmoinen Mitsubishi Pajero, muistan vielä sen auton merkinkin tässä näin, se oli siinä ollut jo jonkun aikaa sitten, kun se ei oikein mennyt kaupaksikaan siinä, niin sitä oli käytetty vähän semmoisena piha-autona, että oli käyty postissa ja asioimassa ja näin poispäin, mitä oli tarvinnut. Ja välillä sitten oli lappukin pois ikkunasta ja sitten siihen taas laitettiin se hintalappu takaisin. Ja kun se siinä oli aikansa sitten ollut, niin se hintalappukin oli vähän jäänyt pitkäksi sillä lailla, että se hinta oli ehkä korkeahko markkinahintaa. No nyt sitten Hannahan ei tiennyt hinnoista eikä meidän autoista ja minä tietysti oikeaoppisena mulla oli näkemys siitä asiasta ja Anna tuli sitten sen hintalappun kanssa sisään, että onhan tämä vielä myynnissä. Mä sanoin, joo, kuinka niin? No kun minä myin sen, no millä hintaa sinä sen sitten myit? No tällä mitä tässä lapussa lukee. No minä olin, että no niin justiinsa, että ja Hanna sitten käveli asiakkaan kanssa tekemään kaupat ja asiakas tuntui olevan tyytyväinen, että sai Mitsubishi Pajeron ja Hanna oli tyytyväinen, että hän sai kaupan. Mutta tämä asia niin kuin kertoo siitä aloittelijan tuurista, kun on into asiaan, perehdytään uuteen juttuun, mikä meitä kiinnostaa, niin tapahtuu tämmöisiä asioita. Eli tämä just, että monesti semmoinen, ketä just on lähtenyt sisään asiaan, on just vaikka usko on tullut, saanut ymmärtänyt, mistä on kysymys ja saanut syntinsä anteeksi, on siitä iloinen ja lukee Raamattua, että no näinhän täällä sanotaan. Ei semmoisella ihmisellä, se on vähän niin kuin näiden meidänkin lapsien kanssa, että ei niillä ole, ne menee vaikka tosiaan presidentille sanomaan päivää ja kyselemään, että miksi sulla on tommoset predikat rinnassa ja näin. Kun me taas tietä käyneenä ymmärretään, että eihän semmoista voi mennä tekemään. No ymmärrätte tämän pointin, eli tässä on vähän sitä ensirakkauden niin kuin kuvailmaa, mitä se on. Se meidän on helppo ymmärtää. No sitten tullaan siihen, että mitä ne ensimmäiset teot on ja miten me tehdään parannusta, että me tehdään niitä ensimmäisiä tekoja. Ja tätä mä joudun itse asiassa hieman pohtimaan tätä asiaa, että mitä ne oikein niin kuin on. Mehän, niin kuin, että jos ajatellaan, me puhuttiin tästä nukkumisesta, mikä on se keino pysyä hereillä, ja me tiedetään, että jotka ollaan täällä käyty kokouksissa, niin tiedetään, että se on Raamatun lukeminen ja rukoilu ja käydään seurakunnassa ja näin. Mutta semmoinen, mitä minä sitten pohdin tässä, niin on, että semmoinen erittäin hyvä tapa, ehkä paras tapa on pysyä hengellisesti hereillä ja tehdä näitä ensimmäisiä tekoja, on, että on mukana evankeliumin työssä. Ihan tehdään sitä evankeliumin työtä. Ja jos hengellinen elämämme on pelkästään sitä, että saamme itse tätä hengellistä huoltoa ja ravintoa ja lepoa ja rukoilemalla, lukemalla Raamattua ja näin poispäin, niin siinä on olemassa vaarana, että me emme kuitenkaan pysy hereillä sanan varsinaisessa merkityksessä, vaan menetämme otettamme nukkuvan lailla vähän siihen arkitodellisuuteen. Ja voimme elää siinä uskossa, että olemme täysin hereillä, mutta sitten kuitenkaan emme ole. Ja nyt mä haluan tässä sanoa, että ymmärtäkää rakkaat ystävät oikein, että en puhu näitä asioita vastaan. Nämä ovat ihania Raamatun mukaisia asioita, joita meidän tuleekin harrastaa. Eli lukea Raamattua. Raamattu siis kehottaa meitä, että rukoilkaa lakkaamatta. Me emme saa lyödä laimin seurakuntamme yhteisiä kokouksia. Me tarvitsemme näitä kaikkia Jumalan sanaa, kristittyjä yhteyttä.
Jumalan kohtaamista, seurakuntaa rakentavia armolahjoja ja niin edelleen. Mä oikeastaan haluaisin havainnollistaa yhdellä toisella esimerkillä vielä tätä asiaa. Armeijassa opetellaan nimittäin puolustamaan maata, eli harjoitellaan näitä sotataitoja sitä tarkoitusta varten, että jos maasta tulee puolustus tai maahan hyökätään, niin se on puolustuskykyinen tämmöinen tilanteessa, että se pystyy rajojansa puolustamaan. No sitten ne meistä, ketkä on armeijan käynyt joko Ruotsin tai Suomen puolella, niin tietää, että siellä näitä harjoitellaan, mutta siellä myöskin laitostuu. Ja se tarkoittaa sitä, että se on systeemi ja laitos ja siellä tietyt rutiinit toistivat ja opitaan tuntemaan ne oman kaverit ja viedetään heidän kanssaan aikaa. Ja sekin oli kummallinen, että aluksi tuntui niin karulta se oma tupa, mutta sitten jopa se rautainen hetekka tai sänky, niin sekin rupesi tuntumaan niin kuin kodikkaalta ja siinä oli illalla mukava käydä nukkumaan. Ja mentiin sotilaskotiin kahville, kuppi otettiin kahvia ja rupateltiin niitä näitä. No tästä kuvasta, jos siirrytään, niin toisaalla käy käsky sotaan. Kutsu puolustamaan sitä isänmaata. Tiedätkö, mikä on tulikaste sodassa? No, sehän on se, kun lähdetään ensimmäistä kertaa taistelemaan. Pommien jylinä ja aseiden rätinä ja tappavat luodit vinkuvat ympärillä. Ja tämä kaameus, niin se saa aikaan semmoisen paniikinomaisen pelon, että nyt minä kuolen. Ja siinä tulee semmoinen lamaannus, että totaalinen järkytys ja hätä, että mitä tässä tilanteessa oikein pitäisi tehdä. Kovin erilainen on tilanne kuin tämä sotilaskodissa kahvittelu hetki sitten. Tuo alkujärkytyksen jälkeen, niin siinähän pitää vaan sotilaan sitten koittaa kasailla itsensä ja jatkaa taistelua ja pikkuhiljaa siitä rupeaa sitten kertymään sitä taistelukokemusta ja ymmärtää, miten sitä hommaa sitten tehdään. Niin, veteraanit varmasti tai sodan käyneet niin voi jälkeenpäin kokemukselle vähän ehkä nauraakin, mutta silti sodassa on aina se kuolema läsnä ja sitä vain pysyy valveilla siellä. Tai sitten se väärä huolettomuus niin koituu pian kohtaloksi. Me Jumalan kansana, niin me ystävät tarvitsemme tämmöisiä tulikasteita. Että me menetämme sen väärän turvallisuuden tunteen ja laitostumisen, jonka kintereillä vaanii se semmoinen hengellinen toimettomuus ja uni. Ja joudumme siihen tilaan, että joudumme huutamaan, että Herra auta meitä, muuten me hukumme. Tällainen tulikastetilanne tulee väistämättä eteen, kun ryhdymme tavoittamaan niitä ihmisiä, jotka eivät tunne Jeesusta. Eli lähdemme konkreettisesti ulos kirkosta täyttääksemme sen juuri pelastuneilla ihmisillä. Lähdemme toteuttamaan Jeesuksen antamaa lähetyskäskyä. Lähdemme liikkeelle pelko rinnassa ja ymmärrämme, että emme pysty tekemään tätä työtä, ellei Herra nyt todella meitä auta. Yhtäkkiä olemme hänestä täysin riippuvaisia. Sinä, joka olet ollut mukana hengellisessä työssä, monet teistä, tiedätte, että siihen kuuluu luonnollisena osana taistelut ja ilman taisteluja ei tule voittoja. Jostain tämmöisestä siinä voisi siinä ensimmäisissä teoissa olla kysymys. Ja ystävät, niin täytyy sanoa, että minä kaipaan, että me ollaan aina saatu pieniä rippuja tämmöisestä tulikasten mentaliteetista tässäkin seurakunnassa, mutta kaipaan, että me saataisiin seurakuntana kokea tämmöinen ihan kokonaisvaltainen evankeliumin työn tulikaste. Että lähdetään yhdessä liikkeelle taistelemaan heikkoutta tuntien, siihen kuuluu se. Toinen toistamme tukien, siihen kuuluu se. Ja lopulta voittaen. Se tuntuisi mahtavalta niin kuin tehdä tämmöistä työtä teidän kanssa yhdessä. Ja se on vaan ystävät näin, että me emme voi ulkoistaa sitä hengellisen työn tekemistä palkatuille pastorille tai työntekijöillemme. Nimittäin meiltä loppuu rahat, jos palkkaamme armeijaa ja työntekijöiltä loppuu voimat. Meitä kaikkia tarvitaan. Jos me haluamme pelätä yhdessä, taistella yhdessä ja pitää täällä kirkossamme voittojuhlia, Jumalan valtakunnan esimurtautumisen voittojuhlia, niin meitä jokaista tarvitaan siinä. Tätä me kaipaamme. Tällaisessa tilanteessa meille jää vähän aikaa arvostella toinen toisiamme ja loukkaantua toistemme sanomisista.
fokuksemmehan on silloin aivan jossain muussa. Meillä on tärkeämpää tekemistä. Eikö nämä ole juuri niitä ensimmäisiä tekoja, ainakin osa sitä totuutta? Eikö se ole juuri ensirakkautta Jeesukseen, että tajuamme olemamme hänestä riippuvaisia? Me tulemme pieneeksi ja Jeesus tulee suureksi. Ja tämähän kaikki monesti lähtee aika pienestä. Tarvitaan vain yksi Erkka ja Karita, jotka aloittaa nuorten illat ja kutsumaan sinne nuoria. Tarvitaan vain yksi Kamilla ja Annika, joka kävelee sunnuntaisin tuonne kellariin tutustuttamaan lapsia Jumalan valtakunnan aarteisiin. Tai tarvitaan vain yksi Jouko ja Lea, jotka kutsuvat tarvitsevia ruokailemaan kirkollemme ja julistavat evankeliumia. Tarvitaan vain siis yksi ihminen aloittamaan vaikka alfakurssit ja yksi, joka itse asiassa Matteuksen 13. luvun Jeesuksen sanojen mukaan kuulee sanan ja ymmärtää sen. Nämä ihmiset tuottavat satoa, näin sanoo Jeesus. Että tässä Raamatun kohdassa, niin siinä ei puhuta mistään palkka-armeijasta, tai siinä ei nyt puhuta Daavidista ja Goljatista, mistään sotasankareista, vaan meistä tavallisista ihmisistä, joka kuulee sanan ja ymmärtää sen. Nämä ihmiset tuottavat satoa. Meillä on maailman paras sanoma, joka muuttaa ihmisten elämän ja tämän kaupungin elämän. Meillä on maailman voimakkaan armeija ja oikeastaan me ei edes tajuta, minkälainen mahti meillä on takana. Jos me nähtäisiin se henkivaltojen läsnäolo tämmöisissä tilanteissa, niin meitä ei muuten pojat pelottaisi enää yhtään. Me voitaisiin kyllä itsekin järkyttää, että nyt on pikkusen liian paljon poveria tässä takana. Ja meitä ei loppujen lopuksi tarvitse myöskään olla isoa joukkoa ihmisiä. Siellä meidän käsityskykymme ylittävä tämä Jumalan sotajoukkojen tulitukku niin on meidän voimana ja joukkomme kyllä kasvaa. Ja mikä parasta, voitto on meidän. Jeesushan on voittanut ristillä. Ja tämä kaupunki ja maa on meille annettu. Mutta meidän on lähdettävä liikkeelle seurakuntana ja otettava se haltuumme. Sodassakin niin maajoukot ovat se, joka tekee sen viimeisen työn ja menee kortteli korttelilta ja ottaa haltuunsa sen alueen. Mä oon miettinyt tätäkin, että mietitään, että nyt ei ole herätyksen aikaa, että tämä on luopumuksen aikaa ja ihmisiä ei kiinnosta evankeliumi. No, eikö tämä meille seurakuntana pitäisi olla pasuunan ääni, että nyt on aika satsata tuplasti, mitä herätyksen aikana. Evankeliumi kyllä muuttaa ja pelastaa ihmisiä kaikkina aikoina. Siitä ei tarvitse huolehtia. Jos herätyksen aikana ihmiset ottavat helpommin evankeliumin vastaan, niin ei kai se tarkoita, että muuna aikana evankeliumia ei tarvitse julistaa. Ja mikä oikeastaan on herätys? En ole kuullut yhdestäkään herätyksessä, jossa evankeliumia ei vietäisi ensin ihmisille ja sitten vasta ihmiset ymmärtävät vastaanottaa sen. Mä en puhu enää kauan. Muutamia ajatuksia, niin kuin aina hyvästä sanoa ja jatkaa. Tämä on elämän ja kuoleman kysymys meille seurakuntana. Että haluammeko me olla valveilla vai onko unimaailma tullut meille niin rakkaaksi, että emme enää ymmärrä, emmekä ehkä haluakaan ymmärtää olevamme umpiunessa. Olemmeko jo niin paatuneet, että emme halua tehdä parannusta ja uudistaa ensirakkautamme vapahtajan, jolloin alamme näkemään hänen mahdollisuutensa ihan eri tavalla. Sanat ja teot täytyy olla sopusoinnussa. Muuten, jos meidän sanat ja teot ei ole sopusoinnussa, niin sehän tarkoittaa sitä, että me eletään valheessa. Kutsumme itseämme herätysliikkeeksi, mutta se ei auta, jos tekomme puhuvat jotain aivan muuta. Mitä luulet, jos ottaisimme tämän teemaksemme tänä 2023 vuonna, että seurakunta ulos maailmaan, joka Iikka, meitä kaikkia tarvitaan. Ja määrätietoisesti viikoittain, niin lähtisimme konkreettisesti ulos. Oli sitten, jos keskiviikkona pitää rukouskokous, niin pidetään vähän lyhempiä, sitten lähdetäänkin jo ulos ja ollaan sovittu etukäteen ehkä tapaamisia. Ja jos ei ole sitten ehtinyt sopimaan, niin sitten mennään vaan ihan
summa mutikassa, niin kuin sanotaan. Että järjestettäisiin yhdessä tällaisia ja pitäisimme kunnia-asiana sen, että joka viikko lähdemme fyysisesti ulos kirkosta. Tapaamme yhtenä rintamana uusia ihmisiä ja keksimme tapoja saada herätykseen tilassa olevia ihmisiä evankeliumin äärelle. Olisikohan vuoden lopussa yhtään ilmestynyt kirkkomme uusia kasvoja ja ihmisiä, jotka on vastaanottanut evankeliumia? Se ei ole meidän vallassa loppukädessä, se on Jumalan vallassa, mutta sen takia me ei tarvitse siitä huolissaan ollakaan. Evankeliumi kyllä tekee tehtävänsä, jos vaan maajoukot lähtee liikkeelle. Ja mä mietin semmoista, kun tätä saarnaa valmistelin, että kuinka paljon minä olen viime viikkoina käyttänyt aikaa tavatakseni uusia ihmisiä evankeliumin asialla, tai pitääkseni yhteyttä semmoisia, jotka vasta hiljaa uskoon tullut. Ja jos ei näitä lasten kanssa vietettyjä Raamatun lukuhetkiä illalla ja iltarukousta lueta, niin se on 0. Tällä viikolla 0, viime viikolla 0, sitä edellisellä viikolla 0. Että minä ainakin tarvitsen sitä parannusta. Kuinka paljon sinä olet käyttänyt, niin ei tarvitse tulla tänne kertomaan, mutta sitä me voi jokainen jäädä itse miettimään. Ja nyt tällä ajankäytöllä edelleenkään tarkoita sitä rukousta. Rukoiltu, mietin sitä, että tässä herätysliikkeessä, mäkin olen vielä uskovaisen kodin niin kuin lapsi, niin sitä on rukoiltu ja palavasti siitä saakka, kun vaan rupeaa muistikuvia olemaan lapsuudessa. Ja jos rukous olisi pelkästään avain, niin emme me olisi tällaisessa halvaantuneessa tilanteessa. Ja mä mietin tähänkin tämmöistä kuvaa, että rukous on niin kuin tykistökeskitys ennen hyökkäystä. Et kun hyökkäysjoukot on valmiina lähtemään liikkeelle, niin tykistö alkaa ampumaan sinne vihollisen asemiin. Ja tällä rukoustykistökeskityksellä, niin sillähän valmistellaan olosuhteet hyökkäykselle otolliseksi. Eli siellä on, vihollinen on siellä vallihaudoissa ja mistä vaan suojaa saa, niin päät alhaalla järkyttyneenä siitä rytinästä, mikä siinä käy. Ja silloin vielä, kun viimeiset pommit tippuu, niin silloin lähtee sotajoukko liikkeelle huutaen ja ampuen ja ottamaan niitä vihollisen asemia haltuunsa. Mutta mietin sitä, että käykö meille kuitenkin tykistä tulee loppuessa useasti, kun me ollaan otettu rukouskampanjat ja paastot, että meillä ei ole juuri kukaan sinne rintamalle hyökkäämässä fyysisesti. Että vihollinen saa säikähdyksestä toivottua rauhassa ottaa valtaamme ja asemamme ilman yhtään vasta-ammuttua laukausta. Tämä on se ongelma, eli rukouksella on oma tehtävänsä, mutta silti meille on myös annettu se oma tehtävänsä. Minulla on vähän hävettää puhua teille, että olette kokeneita kristittyjä ja te olette läheisiä rakkaita ihmisiä minulle, mutta jotenkin minä haluan kuitenkin nämä ajatukset tässä jakaa teidän kanssa. Ja tässä se niin kuin kokonaisuudessa oikein onkin, että rakkaat veljet ja sisaret, niin lähdetään yhdessä jatkamaan eteenpäin kohti tulikastetta ja taisteluja ja voittoja. Herää sinä, joka nukut ja nouset kuolleesta, niin Kristus sinua valaitsee. Siunattuja ovat ne, jotka kuulevat sanan, ymmärtävät sen ja tuottavat satoa. Ja siunattuja ovat ne, jotka uudistavat ensimmäisen rakkaudemme Herramme Jeesukseen Kristukseen ja nöyrtyvät parannukseen ja tekevät näitä ensimmäisiä tekoja. Siunattu olkoon Isän, Pojan ja Pyhän Hengen valtakunta.